slam, work it back, filter that, baby bump that track. Hei, minä esittelen KHT Vasperin ja minä olen Temi. Ja minut tuotiin äsken tänne justiin, eli olen uusi. Ja tänne on myös tullut pari uutta hevosta. Okei. No, yksi on body. Okei. No, mä oon friisiläinen. Tamma. Okei. No niin, aloitetaan. No, tuossa on kaninkoppi. Ja tuolla asuu Vili nimeltä hamsteri. Ja okei. No, täällä on niinku kaninkoppi, niin kuin minä sanoin jo. Ja no, se on nyt pihalla. Okei. No, tuossa on niinku kaikenlaisia harjoja, pyyhkeitä ja kaikkia, no, mitä on vaan. Okei. Ja tuossa on, no, telineet, suitsitelineet, mitkä onkaan. No, tuossa on minun. No, tuossa on friendin. Siis vendin. Anteeksi. Ja tuossa niinku voidaan hoitaa. Tuohon vaan laitetaan, mutta se voi helpolla kaatua. Okei? Aloitetaanpas. Okei. Tämä on kermis. Ja se on, oliko se Velssi? Ja tuossa on Masa. Norjan vuonohevonen, se käy tunneilla. Ja tuossa on Sets, Zebra. Ja no, se on aika hyvä laukkahevonen. No, tuossa on Siru, friisiläinen tamma, niin kuin minä. Ja tuossa on Sinttu, Velssi. Okei? No, tuossa on minun karsina. Ja tuossa on, eli tämä on Vendi. Ja tämä on, niinku tämän on, se on Velssi ja se on aivan uusi. Ja se on Sofian oma. Okei. Ja tuossa on Kanak. Ja no, se on Holstein. Ja se on uusi. No, tuossa on Mini. En muista sen rotua, mutta ihan sama. No, tuossa on Lastu. Oliko se, mikähän sen rotu olikaan? No, en muista tällä kertaa. Ja no, tässä on nyt koko talli. No, tässä oli sitten KHT Vasper kokonaan. Ja tämän niinku, että, no ja apua muita lasten kohta. Ne tulee kohta.